Miksi ihmeessä meidät leiriläiset herätettiin keskellä yötä? Niinpä, mun kauneusunet jäi kesken. Koska nyt on leirikoosteen aika. Ja kaikkien muiden tallien leirikoosteet on ihan tyhmiä. Siinä vaan vaikka pränkätä, että täällä on jotain varkaita. Mutta täällä te pääsette yömaastoon. Oh my god, yeah! Ihan superkiva, mutta mä vaan mietin, että missä Minttu on. Minttu sanoi mulle, kun mä kävin herättää teitä, että silloin vähän pää kipeä, se saattaa lähteä täältä kotiin, mutta se tulee kyllä leirin jälkeen uudestaan tallille. Mutta en tiedä paraneeko se, että se ehkä lähtee nytten täältä. Harmi juttu. Ei, Minttu on mun paras kaveri. No, toivottavasti se paranee ainakin leirin jälkeen. No toivottavasti. Ja sä voit olla mun ja Saran kanssa. No Keitti, mutta nyt lähdetään sinne yömaastoon. Yömaasto, ihan paras. Tää on ihan parasta. Shera on niin innoissaan. Ottakaa mua! Missä siis kaikki niinku... Topi? Missä on Stella ja niinku, missä porukka on? Ne meni tonne Nellan kanssa ja tonne toiselle puolelle mettää, kun ne oli vähän nopeampia kuin me. Joo, okei. Enatkaa, mä katon maisemia. Shera on niin maastovarma. No Eelitistä mä en kyllä tiedä. Nalle ainakin on. Kohta me lähdetään takas tallille, jos ette odota. Mitä? Me halutaan maastoilla.